get low when the whistle go. Fredoksi ja sitten menoksi. Ja nämä pelataan Five Nights at Freddy's. Ja toi oli joku meidän legit aloitus. Joo niin. Nyt. No. Joo. Vähän lagaa. Joo, eli siis meillä ei ole mitään tietokonehommaa, niin me voitaisiin niinku... Ja tässä on ne animatronikit. Jos te ootte Foxy tässä. Kuunnellaan. Jaha. Kiva. Ja. Kiitos. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Kind of a legal thing, you know. Aloitit vähän viime viikolla. It's a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering the damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now that's Blah blah blah. I know. But Hyvä. there's nothing to worry about. The animatronic characters here Ei toi ohjasta mitään, toi vaan jotain bla bla bla. Niin on toi kertoo sitä tarinaa, tai ainakin mun mielestä. By the way, 87. By the way, 87. here to provide too. So remember, these characters Yeah, remember. in the hearts of children to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left with Sä syöt karkkiiku. No kiva. Bite of 87. Sitä ei oo vielä tiedolla, onko se Mangle vai ketä sen tappoi. Tai no Mangle on siis. Tää on Five Nights at Freddy's 1. Ei me olla vielä kakkosessa. No mä oisin just selittänyt, että niinku FNAF 2 on se Mangle. Mut kyllä varmaan kaikki tietää, koska tää on jo aika vanha peli. Tää yttelee 3 tuntia. Vani on lähtenyt. Hähkili. Kurno. Kissavitse. Ei toi edes. No se oli joskus silloin vitsi, mutta ei enää. Vai? Kissa. Onks tuolla joku Sugar vai Fannaresta? En mä tiedä. Missä? Chikakin on lähtenyt. Karvat on kana. Yeah. Ja karvat on pupu. Good night. Joo, no olikaan good night. Okei, mä voisin tästä lähteä nyt nukkumaan. No me nukkuu. Niin kun tästä evankeliumista. Se pois. Joo. Kuvata. Lisää. Mä laitan mun hienot lasit. No en. Varmaan kaikki kuulee sitä. Kaikki näkee sen kun pistän. Sä leikit leluilla. Hei, älä nyt. Oho. Oves. Eikö sun täällä? Se on niin lähellä. Oh my god. Nyt kaikki ei pitäisi pelätä. Se on niin lähellä. Ja me ollaan... Tai mä en tiedä susta, mutta mä oon ainakin läpäissyt nää melkein kaikki. Mäkin oon. Mä oon läpäissyt
Jee! Mä olen päässyt siis niinku... Älä nyt! Niin mä olen päässyt ton FNAF 1, mut en custom nightiin, koska mä oon niin huono. Sitten mä olen päässyt FNAF 2, muten sitä Golden Freddy modia, mä oon kaikki muut modit sit läpässyt, muten Golden Freddy, koska mä oon niin huono. Ja sitten mä olen päässyt FNAF 3, semmoinen, että en Nightmare mode. Näet 2. Ja... Tehdäänkö vielä toinen putkeen? Joo. Se tulkaa sitten seuraavaan jaksoon. Tervetuloa sinne ja Moi. moikka!